Haluatko tehdä elokuvan kuin Christopher Nolan? No, tulit oikeaan paikkaan. Täällä minä nimittäin kerron, kuinka juuri sinä voit tehdä elokuvan kuin Christopher Nolan. Hanki tuotantoyhtiöksessä Warner Bros. Kirjoita tää sun elokuvas sun oman veljes kanssa. Hanki säveltäjäksi joko David Julian tai Hans Zimmer. Muuten ei voi mikään musiikki soida sun leffassa, jollei ole jompaa kumpaa näistä. Näyttelijävalintoihin ei ole hirveän montaa eri vaihtoehtoa. Täysin pakko pullaan ottaa mukaan Michael Caine. Just wanna watch to bring it. But something sent you here. Ja voit ottaa esimerkiksi Christian Balein. You'll be in a better jail forever. Tom Hardin. So you've done it before? Yeah. This city to the people. Joseph Gordon-Levittin. So he gives himself the idea. You're there right now. Why don't you let him die? Tai Cillian Murphyn. Would you like to see my mask? Naisista sulla on vaan kaksi vaihtoehtoa. Joko Marion Cotillard. You're infecting my mind. Take our clean energy project. Tai Anne Hathaway. Wonder how you ever thought you could. We should trust that. Tee elokuvastasi mahdollisimman synkkä. Siis oikeesti ihan uskomattoman tumman puhuva. Meinaa nähdä kaikkia kohtauksia ees kunnolla. Vältä kaikki mahdolliset yliluonnollisuudet ja yritä luoda realistinen elokuva. Muista myös tehdä mahdollisimman älykäs, että sitä ei tajua kukaan. Hyviä tapoja luoda tätä nerokkuutta on esimerkiksi laittaa koko elokuva kulkemaan väärinpäin. Jäävän johonkin yhtäkkiseen loppukohtaukseen. Laittaa elokuva kulkemaan uskomattoman sekavasti. Want to be fooled. Tee elokuvastasi myös melko tunteellinen. No! Että se saa jopa melkein itkemään. Pari ensimmäistä sun leffaas voi olla ikärajaluokitukseltaan R. Mutta sitten huomaat, että sun pitää ältellä sitä kiroilua, jotta sä voit saada PG-13-luokituksen, koska sä huomaat, että sä tienaat sillä paljon paremmin rahaa. Ja sit sä teetkin sun kaikki leffas semmosiksi, että sä jätät siitä isoimmat kiroilut pois. Bloody enjoy! Muistakaa myös, että ihmisiä saa kuolla elokuvassa niin paljon kuin mahdollista, kunhan verta ei vain näy. Käytä elokuviisi uskomattoman suuri budjetti. Ja sä tienaat silti ihan valtavasti vielä lisää rahaa. Vaikka sä tekisit tän kaiken mitä mä oon sanonut, sä et silti tuu voittamaan yhtäkään Oscaria. Näillä keinoilla sun pitäisi olla kuin Christopher Nolan. You don't really want to work it out. You want to be fooled.